Tapo. Anna toinen pullo. Hämeen hitain homolinja hei. Puhelun hinta on 3,50 € jokaiselta alkavalta minuutilta. Muista myös Homo Hämeen tekstiviestipalvelu. Viestin hinta on 1,75 € ja paluuviestin saat kiihkeitä kysymyksiä ja hempeleitä vastauksia. Homolinjat Oy toivottaa viihtyisää iltaa linjoillamme. Pippuli hei! Haloo? Niin. Kumpi meistä niinku aloittaa? No sä kuulet tässä kohtaa, että on ihan yksi ja sama. Okei. Mikä sun nimi on? No jos mä vaikka nyt sit otan nää housut pois. Niin perseen pakkaset. Mitä? No mulla nyt on vielä pitkät kalsaritilas. Tässä voi mennä jokunen hetki. Okei. Otanko mäkin housut pois? No anna olla tällä kertaa. Ai. Sano jotain tuhmaa. Armoton paska, että... Kuule Petä, tehtäisikö vaikka silleen, että... Lähet sinne Sannan kanssa treffeille ja... Koita keksiä jotain kivaa päälle. Tuutta sitten vaikka illalla meille, että mulla on Erjan kanssa lämmittää saunaa ja... Erja on hakenut meille makkaraa ja kaljaa. Se on kiva nähdä se Sannakin. Juu.